No niin, morjesta taas. Nyt kuten kelistä voi nähdä, niin päästään auran testauksen tässä hyvinkin piakkoon. Tällä tulee lunta ihan mukavasti jo ja eikä siinä vielä kaikki. Kävin hakemassa tai vaihtamassa renkaat, uudet renkaat nyt Vantteelle, niin nyt on täyssarja samanlaista profiilia. Viimein pääsee tuosta takakeno luukista eroon. Pistetään nuo renkaat ensin paikalle, niin sen jälkeen päästään lumihommiin. No niin, poltetaan nuo uudet renkaat tuonne alle. Jätin yöksi pukeille tuo etupää, että sain vanhat vantteet ja renkaat mukaan ja käytin. Ja ne uudet takavantteet, niin ne käytin tuossa sorvissa. Ison sen keskireikkää sen verran, että se nyt menee tuonne takanapoihin. Niin se oli semmoinen vaihe, mitä tämä koko rengas ruljanssi on vähän niin kuin oottanut, että piti vähän päivittää työkaluja tuohon sorviin ynnä muuta pientä, että sain niin kuin tehtyyn kiinnikkeen, mihin tuo vanne niin kuin sai pultattua, että sitten sai sen sisärajan sorvattua. Niin se oli vähän semmoinen niin kuin pitkä tapahtumaketju, mikä piti tapahtua ennen kuin pääsi tähän tilanteeseen, että nyt on uudet renkaat vantteella ja pääsee iskemään ne kerran, niin kuin pääsee laittamaan ne vihdoinkin niin kuin alle. Joo, pitää asentaa nuo eturenkaat nyt ensin tuohon paikalle, niin sopii nuo pukit pois ja sitten pyöräyttää takarengas kerrallaan alle. Niin saa koneen vähän uutta ilmettä ja uutta kumia. Jännä nähdä, miten ne nuopittaa lumessa. Että nämä nykyisethän on ollut muutaman kerran on nyt tuossa aarannut sille vähän testimielessä ja siinä nyt ei ole ollut mitään ongelmaa. Puita vähän ajeli yksi päivä piikelle, niin siinä meinasi takarenkaat vähän ruveta shutimaan, niin pakittaessa nimenomaan, kun oli keulassa painoa jo puuta piikit täynnä, niin peräkeveni ja vähän ylämäkkeä oja yli, niin takarenkaat suttas siinä pikkusen, että katsoa vähän taakse, nimittäin saattaisi mahtuukin ehkä ketjut pyörimään jollain lailla, että eteen on kyllä aika nihkeä, se pitäisi saada 5 senttiä ulospäin vannetta, niin mutta kokeillaan nyt ensin noilla pelkillä renkailla, että miten pitkälle niillä pärjää. Siinähän ne on nyt uudet kumit alla, niin kyllä se vähän ilmettä muuttaa, kun on ensinnäkin saman kokoiset jo nuo renkat ja muutenkin saman näköiset. Pikkuinen sävyero on noissa, tuo on tuommoinen paljon hoppeisempi ja tämä on vähän tuonne harmahtava, mutta antaa nyt olla. Kaatta, jos joskus haluaa vaan hifistellä vielä ja maalata nuo vaikka tältä puolelta pelkästään, mutta ei jaksanut nyt tähän hättää sitä tehdä. Aurankin laitoin tuossa kiinni äsken ja tankkasin talvilaattuun tankkiin, niin on valmis töihin. Vedetään vielä näillä muovisilla terillä tuossa sen verran on vielä kumminkin hiekka lähellä pintaa. Ja laitetaan verkkoterät sitten, kun on vähän parempi jäätikkö tuossa pohjalla. Antaa nyt tulla lunta, se näyttää tässä melkein koko päivän satavan, niin vähän illemmalla käydä auraamassa sitten. Saa nähdä kerkiväkö valossa aikaa, mutta onhan tuossa valot tuossa koneessa. Lähinnä mietin tätä kuvaamista, niin näkisi vähän paremmin. Kyllähän tätä talvea varmasti riittää, vaikkei tänään kaikkea saakkaan kuvattu. Että kuvaa useammalta päivältä, niin saa vähän parempia kuvakulmia. Varmasti monia kiinnostaa nimenomaan tuo kellunta, että miten se toimii. Jos lähdetään auraamaan.
tuo pomppas tuosta kiven päältä, kun oli tuossa kivi. Niin tuossa on vasta mehtäkoneella ajettu, niin onkohan meni tuo pohja epätasaisesti. Kenteloilla ajettu. Tarttu kiinni. Se on jännä, tuossa alussa tuntuu paljon enemmän tuo humppa noita kierroksia tuo säädi, mutta sitten se asettuu pikkuhiljaa. En tiedä mikä siinä on. Siinä on pari säättöä vielä, mitkä periaatteessa vois vaikuttaa tuohon, niin pitäisi vähän jaksaa perehtyä. Eikä siinä nyt kovasti tässä aio, että sais nuo kivet tuosta ensin pois. Sen verran kaikkea paskutus. Vähän tännekin yksikäs. Tää on kyllä kätevä nyt kun nuo aisatuet ja kellunta, niin aina voi vaan laskea tuo aisan tuohon, niin se pysyy siinä ja toimii niinku pitkin. Ei tarvi niinku miettiä. On pikkunen merkki tossa, miten se missä se on hyvä. Jää tuostakin tuonne vähän penkkiä. Ja mennä tulla perään. Tämähän se on, että muistat nämä siivet aina tässä pakilaan mennessä laittaa oikein asettu, niin säästäis aikaa. Alkaa lämmin tulla jo koppi perkele talvivaatteessa. Vähän nopeampi saisi tuo pakki olla. Vaikka se pitäisi olla yhtä nopea molempi suuntiin, no se tuo 30 kilometriä varmaan, niin se ei ihan niin anna yhtä paljon kulumaa tuonne taakse, niin se ei tarvi olla iso liike-ero, kun varmasti on 10 senttiä lunta, niin alkaa pieneksi mennä tää aura näin isolla pihalla, tullaan yli. Ei se mitään. Näyttää, että olisi hiekka tuossa lumeseassa, mutta se johtuu tosissaan tästä mehtäkoneen urista, että se irrotti sen tuohon pintaan. Ehkä tonne sivulle voisi semmoset pienet lisäväkäiset laittaa, että se vielä vähän olisi niinku leveämpi ja pitäisi paremmin, että se ei puras tonne sivulle tuossa työnteessä tätä pihaa. Semmoset pultattavat vois kokeilla. Onneksi se on pikkunen tuo lippa, niin se niinku taittuu eteenpäin tuo. Tää pikkusen nyt vähän näin päin, niin saattaa tuo kovasti tää taaksepäin pysty. Sillä kääntyy nuo renkat just tolle linkkuvaiselle maan mittaan. Varovasti kohta lyhyen matkan, eiköhän tuo pysty. Vähän liukkaan tuntuisi, että nämä uudet renkat, kun nyt on nopealla alueella ajan, niin eteenpäin mentäessä niin pettää eturenkaat ja taaksepäin ajaessa niin pettää takarenkaat. Niin pakilla kun lähtee tästä aina, niin tyhjiä menot vaan lyövän nuo takarenkaat aina. Sinällään ei ole mukava helppo, kun ei tarvitse kuin
ylös alas liikettä ja sitten noita, niin ei tarvitse niinku tätä kallistusta tässä jytätä koko ajan. Ei kun auramaahan, niistähän tässä laskutetaan auraustylle. Kyllähän se tämmöisellä auraushommissa niin tuo penkka tulee aika korkeaksi, että ei varmasti koko talvi, jos paljon tulee lunta, niin pysty tällä noita teitä auramaan. Ne mennään reunat niin korkealle. Katsotaan nyt minkälainen talvi on tulossa. Kyllä se tää piha ja tiet kaikki kun auras sillä Volvonkin pyöräkuormajalla, niin kyllä minä muistaakseni tunti meni siinäkin, että ja joutuu niin paljon tätä eestä ajelemaan tässä, kun ei ole joutuu siitämään lumet tänne penkkoihin. Mikäpä tässä ajelessa. Koneellekin tullut varmaan tässä tämän auraksen aikana 20 tuntia täyttä, mitä tossa rasvaus tehdä sitten ennen seuraavaa aurasta. Pitää kuvata päivälläkin vähän sitten parempaa materiaalia. Tää varmaan tästä kopista kuvattuna aika yksitoikkoista. Tää katso joku päivä sattuis ois sille, että ei se ois päivällä kuvata. Orbitroolivuontaa pitäisi joskus joskus siihen katsoa, vaapiko se tiivisesti vaihdettu. En tiedä minkälainen homma se on. Täällä on aika varovainen siihen purkamisessa varmaan. Se on vähän vastus. Sen verran lunta. Tosiaan vähän opetella, että mihin näitä kannattaisi mitenkin päin ajeta. Tulisi mahdollisimman tehokkaaksi. Se on vähän niinku ruohonleippi, että pikkuhiljaa hierottu se täydellinen järjestys. Jota pääses hallin kimppuun. Ja vähän vielä tuonne polttopuille auraamassa mennäs unohtua. Kautta miten se onnistuu. Se on aika kapoinen väline. Tähän lyhyppiin nelivetoa pielet tänne, niin ei jäisi niin helposti kiinni. Ei onnistu. Niukkalla kelillä en oikein tiedä, että uskaltaako tonne mennä, jos se muskahtaa tuon polttopuupiin on kylykki. Sitten on kusees. Pitkät vielä. Ei paljon auta. Melkein tuonne pitemmällekin kaippas vähän valoja. Nämä työvalot loppuu tähän lähelle, niin ei mennä nähdä, että mihin pitäisi tähätä. Kyllähän sillä lumihommat onnistu. Ihan tosissaan reilu 10 senttiä oli lunta, niin ei haittaisi tänne semmoset pienet lisälevikkeet semmoset pienellä kulmalla. Ei tarvitsisi olla välttämättä kuin tuon korkunen. Sen verran, että pitäisi vähän sitä lunta paremmin siinä. Lämmin oli kyllä aurata, ei siinä mitään. Ja näki valoilla ihan hyvin. Kuvattahan tuossa valosalla vielä vähän lisää, niin saa vähän, jos siitä saisi vähän paremmin selvyyttä tuosta kellunnasta sun muusta, miltä se näyttää niin kuin ulukkopen kahottuna.
talliaurasta tässä. Tässä se on niinku se pahin tämä kellonnan tarve. Tässä joutuu niinku pikkusen avittamaan, että ei nuo ketjut muuten ihan kierroksia voisi nostaa, mutta me yritin vähän säädellä sitä kierroksen säädintä, niin se nyt rupesi humppaamaan tuossa tietyssä kierrosalueessa niin paljon, että ei kehtaa sillä nyt. Pitäisi ostaa tuo kondensaattori siihen, sen saattaisi saada sillä säädetty sitten, että se ei humppaili, mutta pitäisi käydä jossain elektroniikkaliikkeessä melkein. Voisi olla hyvä semmonen silloin mietit vähän, että semmonen niinku kierrospuusti, että vaikka tähän joistakin päähän niin nappi mistä se niinku antaisi vaikka extra 500 kierrosta sen nykyisen tai vastaavasti, niin muuten on ihan aina riittävä, mutta tää niinku korkealle vaikka nosto, niin sitten menee niin pitkä, niin siinä voisi olla semmonen hyvä. Kameraa väistelen, en tiedä miten tässä olisi hyvä mihinkin ajella. Monta tuiskut. Kätevältä, kun sapi vaan iskeä tuon auran tuohon aisat vasten ja antaa mennä. Ei tarvitse niinku sitä miettiä. Tässä on sen verran hias tää pakkiven, niin aina kun yrittää pihaa ajaa silleen mahdollisimman paljon eteenpäin. Tässä nyt pitää samalla yrittää tietysti nyt pysyä tuossa tuon kameran näkyvillä, ettei se menetä tätä, niin saattaa senkin vähän nyt senkin takia vähän ajella miten sattuu. No muutenkin niin uutta tästä niin vähän hakkee optimia.
niinku toimii ihan hyvin, että saavi muistas vaan aina käännellä tälleen samalla kun pakitat ja nyt näyttää tästä kun kahden video niin isommat on nuo takarenkat kuin itse eturenkat, mutta voi olla tuo Hämeenpää tuo kun on vähän linkussa koneen, niin se pitäisi olla kyllä ihan saman kokoiset. Jännä. Varmaan tekee tuo vantteen väri mikä näyttää. Tässä huomaa hyvin tän kun on monttu vähän niinku ojaa tässä tiellä, niin se on tuosta keskeltä aura irti. Niin äkkiä jääpi niinku. Mut siitähän se talven mittaan tasoittuu kun siihen tulee lunta sitten. Tää on jännä, en tiedä onko tää niin paljon lämmennyt nää, kun se raappii tuohon hiekkaan. Tää on niinku mutkala, että se olisi venynyt molemmin puolin ja sitten sinne menee kiviä, niin sitten kun se vaikka niinku tuo osa selvästi on niinku pallautunut vähän, mutta näissä oli kiviä tuolla välissä, niin se ei pääse pallautumaan. Varmaan se tuo lämpö tai kylmä, en tiedä, mutta tääkin on mitä eli kumilerpaketta löysin tuolta, niin hyvinhän tuon toiminnan vielä tuossa. Kahattaessa vaikka yhden talven kestäisi, niin ei jos kallis. Siellä se on aurastokien parassa nyt, niin tuossa näkyy tuo minun mittakeppi, mistä mennään suurin piirtein, että se on aina oikein kulmassa tuo kippi. Nyt ei tosiaan tarvi kun tätä vedellä ylös alas, niin suurimmassa osaksi ja näistä kahdesta sitten on no siivet. Vasen on vasempaa ja oikein oikeassa. Eiköhän siitä nyt aurasvideo näistä pätkistä jos vaan leikattuun. Pitää katsoa minkälaista matskua tuli. Ei aina kerkeä yksinään kaikkea tehdä, kun pitäisi tehdä hommia ja samalla kuvata ja vielä uudemmalla kameralla, niin se menee äkkiä semmoiseksi hyvin sekaavaksi. Ja joo, me lähden jatkamaan auruta ennen kuin rupean vasataamaan lisää. Tulee valkoinen joulun. Hyvä, ei kun ensi kertaa. Moro.